Remo täällä on jälleen giveawayn aika ja sen viimeisen NHL 16 sekä myös viimeinen hyvin mahdollisesti pitkiin aikoihin. Ja näin nämä NHL 16 giveawayt päättyvät siihen korkeimpaan kokonaisuuksisiin pelaajaan tältä koko vuodelta kaikista giveawayista, kun viimeisenä kesägiveawayissa 7/7 on luvassa jollekin onnekkaalle jaossa 94 kokonaisuus Movember Yevgeni Kuznetsov, jonka muuten viimeisin myynti on tällä hetkellä aika lailla tasan 200 tonnia. Joten miten osallistut siis tähän viimeiseen mahdollisuuteesi mun kiväveiden osalta NHL 16 on kommentoimalla tonne videon alle PSN, ja jos siinä on jotain muuta, niin eipä väliä, mutta jos laitatte toisen kommentin, missä on se sama PSN, niin sitten ette voi enää voittaa. Lisäksi teillä pitää olla PS4 PS Plus merkki sillä kyseisellä käyttäjällä. Tän videon lopussa on taas Niederreiterin giveawaysta se video, ja nytten tässä seuraa kohta Toty Vlasicin giveawayn arvonta. Ensi viikon videossa siis vielä Vlasicin poisanto, Kuznetsovin arvonta, mutta mä en sitten tee uutta videota enää siitä, kun mä annan Kuznetsovin pois, vaan mä länttäisin siihen jotain muuta sille viimeiselle videolle, missä siis pitäisi olla vaan sen Kuznetsovin voittajan arvonta, mikä tulee sitten viikon päästä. Joten mulla on tässä Vlasicin giveawayn kommentit latailemassa, ja tästä näin hoidetaan heti pois homma alta painamalla voittaja-nappulaa. Jotenka Vlasicin voittaa sellainen henkilö kuin PSN:llä Lokkilat Peeti Valtteri. Ja mä tarkistin jo, että kyseisellä henkilöllä ja tällä käyttäjällä on PS Plus-merkki, ja sitä on vain yksi kappale kommentoituna tuossa videossa. Joten tässä on voittaja. Laittaa mulle viestiä mahdollisimman nopeasti. Ja sitten, jos ei ensimmäisen 3 päivän aikana tänne videon julkaisusta kenties satu käymään niin, että Lokkilalta tulee mulle viestiä, että mihin korttiin laitan, niin sitten hän astuvat esiin nämä seuraavat 2 varavoittajaa, siitä ensimmäinen, joita siis ei vielä 5 arvonankaan jälkeen ole tarvinnut vielä yhtään käyttää, joten todennäköisyydet ovat aika vähissä. Mutta arvotaan nyt kuitenkin, ja tässä on ensimmäinen. Heikki Yrttiaho HXXKKX, tarkistin jo, että herra on legit, joten siinä oli 1. varavoittaja, sitten otetaan vielä 2. painellaan näitä nappuloita. Ja se toinen on Panskurotta. Joten siinä se tältä viikolta, ja vielä ensi viikolla siis Kuznetsovin arvonta ja sitä kautta vielä 1 mahdollisuus voittaa tässä, mutta tässä oli 6/7 jo. Koko ajan on kommentit vähentynyt, joka on tarkoittanut sitä, että kommentoijan todennäköisyys voittaa on kasvanut koko ajan, ja ensi viikolla sitten näiden arvontojen huipennus, mutta muuten sitten tältä erää näkemiin.